Mulla pääkohteena on ryijyt. Niitä mulla on tällä hetkellä 550, noin 556. Sitten mulla on kokoelma duurajyngitekstiilejä, sekä kutomassa tehtyjä että sitten Tampelan. Lähes kaikki Tampelan mallit on ainakin jonkunlaisena väriversiona. Keräily ei ole pelkästään ostamista, vaan siihen liittyy kyllä, ainakin siis tässä tapauksessa, kun on kysymys tekstiileistä, niin siihen liittyy aika paljon kaikkea muuta. Ryijyissä esimerkiksi ne pitää ensin pitää huolta siitä, että siellä ei ole tuholaisia. Sitten ne pitää paketoida niin, säilyttää niin, että ne niin kun säilyy kunnolla. Sitten kun ne tulee näyttelyyn, niin nimenomaan modernit ryijyt, joissa on pitkä nukka, niin ne pitää kunnostaa, koska ne on rullattu. Ja sitten kun ne rullat avataan, niin ne on litistynyt, ne pitää niin kuin pöyhiä ja sitten tämmöiset mutkalle menneet nukat laittaa suoraan. Ja sitten vielä kun ne on ripustettu, niin hapsut pitää oikoa, että siinä on aika paljon hommaa. Ja sitten näissä duurajyngissä taas ne, jotka on käsitellyt damasten liinoja, tietää hyvin, että niihin tulee kyllä melkein tuulenhenkäyksestä ryppyjä. Esimerkiksi nuo pikkuliinet ja tabletit, ne on aika surkean näköisiä monta kertaa, kun ne ostaa käytettynä. Mutta mä itse laitan ne kuntoon sillä tavalla, että siinä on ensin alla halteksi, sitten on millimetripaperi, sitten on tietynlainen muovi. Sitten mä laitan siihen, kostutan ne, pingotan ne juuri sen millimetripaperin, niin kun, että ne tulee ihan suoraan ja kulmat tulee suoraan. Ja sen jälkeen siis noin 140 nuppineulaa siihen ympärille. Ja sitten kun se kuivaa, niin ne on aivan, tai sanotaan melkein niin kuin uusia. Ja sitten kun se on kuiva, niin seuraavana päivänä jokainen nuppineulan reikä vielä pitää laittaa umpeen. Että siinä menee noin 1,5 tuntia yksi tabletti. Että siinäkin on aika paljon. Tässä on sellainen työ, joka mulle on hirveän tärkeä. Ja nimittäin tämä on yksityiskohta. Tai semmoinen, siis kun Durium teki etukäteen sellaisia niin kuin luonnoksia, jotka kudottiin, niin tämä on yksi sellainen. Sellaisen työhön Katariina Jagiellonica, joka on Turun linnassa. Ja sen mä näin silloin, kun mä olin 16-vuotias muistaakseni, keskikoulun viimeisellä luokalla, kun tehtiin luokkaretki. Ja mä ihastun siihen aivan valtavasti. Se oli minusta niin hieno. Ja se on jäänyt niin kuin ikuisesti mieleen. Siinä on semmoinen pieni punainen kirja vielä, jonka punainen värisävy niin kuin vieläkin on mielessä. Ja mä olin aivan riemuissa, niin kun mä sain noin vuosi sitten tämän huutokaupasta. Jos elämään jännitystä haluaa, niin silloin kannattaa keräillä jotakin. Se on nimittäin kyllä, siis monta kertaa minä melkein tärisen, jos huutokaupassa on joku semmoinen, jota oikeasti, niin kuin, joka tuntuu, että tuo pitäisi välttämättä saada. Ja sitten aina tuntuu siltä, että varmaan koko maailma muukin haluaa sitä. Ja jännittää aivan hirveästi, että miten siinä käy. Että siinä niin kuin tulee tämmöinen jännityksen adrenaliinipiikkikin välillä. Tekee varmaan ihan hyvää.